tulossa. Joo, tähän just. Niin kun en mä muista sitä ulkoa. No sanotko sitten vaikka sun koko nimen? Johannes Kostaja. Ihan se sun oikea koko nimi. Johannes Ensio Kosonen. Kiitos. Ja sitten sun henkilötunnus. Muistatko? No sano sitten sun koko nimi. Heräs Seppo, mäkin sanoin mun oikein nimen. Sebastian Saarheppa Kämäräinen. Mikä? Kämäräinen. Aha, nyt näyttäisi siltä, että teillä kummallakaan ei ole minkäänlaista koulutusta. Ja sullakin on toi peruskoulun lähtötodistus saamatta. Mä koen tollaset laitokset byrokraattisena ja rajoittavina. Yhdyn edelliseen puhujaan. Tarvii vissiin ihan kaikkea ruveta tässä kertoa. Ei kun mä menin siis. Ja sulla on toi armeijakin vielä käymättä. Joo, kun mä sain lykkäystä, kun mulla on palleja tyreä ja sit mulla on noin lattajalat. Justiis. No, mitäs te pojat olette ajatelleet elämällenne tehdä? Me halutaan seurata mestaria. Niin, siis tätä Luciferia, niinkö? Se on nyt, kuulkaas pojat, sillä tavalla, että tällä yhteiskunnalla on tullut teidän kanssa ne mitta täyteen. Eli nyt te menette töihin. Täältä loppuu se maksaminen ja syttyminen. Mä olin korporaali. Onks mitään korporaalihommia tarjota? Mä olisin periaatteessa kyllä ihan valmis turmaamaan kristittyjen rahasta. No, olisiko teillä mitään toiveita, että minkälaista hommaa haluaisitte lähteä tekemään? Tuossa olisi esimerkiksi laitossiivousta tai hammastahan tehtaan pakkaamassa töitä. Hei, hold on. Onko tää nyt lähtenyt jotenkin väärällä sorkalla liikkeelle tää koko debatti, kun Seppo tässä on ihan ammattimiehiä? Aivan. Ja milläs alalla? Mä oon fakiri. Ja mulla olisi ambitioit tonne teurastamoalalle tai sitten ihan tommoset niin kuin sanotaan nyt vaikka eläinkokeet, niin ne kyllä kiinnostaa. Mulla saattaisi olla yksi sellainen nappiratkaisu, joka tyydyttäisi kaikkia osapuolia. No oli korkea aika. Mä rupesin pikkuhiljaa pitää sua aika byrokraattina ja kyrpänä. Anna pala, make my day. No niin, mä menin sitten tänne henkilötietokantaan. Ja tuonne väestörekisteriin. Noin. Ja sitten mä otan meidän molempien tietonne tähän. Näin. Ja sitten mä painan tätä nappia. Noin. Ja nyt teitä kumpaakaan ei virallisesti ole enää olemassa. Eli rahaa ei tipu enää mistään. Milloinkaan. Te olette nyt lopullisesti